Raamatun Paavalin kirjeessä roomalaisille luvusta 5 ja luetaan täältä ensimmäisestä jakeesta. Roomalaiskirje luku 5 ja jae 1. Koska siis olemme tulleet uskosta vanhurskaiksi, meillä on rauha Jumalan kanssa, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Hänen kauttaan me olemme päässeet uskossa tähän armoon, jossa nyt olemme. Ja me kerskaamme Jumalan kirkkauden toivosta. Emmekä ainoastaan siitä, vaan me kerskaamme myös ahdistuksista, tietäen, että ahdistus saa aikaan kärsivällisyyttä. Kärsivällisyys koetuksen kestämistä ja koetuksen kestäminen toivoa. Mutta toivo ei tuota pettymystä, sillä Jumalan rakkaus on vuodatettu meidän sydämiimme Pyhän Hengen kautta, joka on meille annettu. Kun olimme vielä heikkoja, Kristus kuoli oikeaan aikaan jumalattomien puolesta. Tuskin kukaan on valmis kuolemaan jonkun vanhurskaan puolesta. Hyvän ihmisen puolesta joku kenties uskaltaa kuolla. Mutta Jumala osoittaa rakkautensa meitä kohtaan siinä, että Kristus kuoli meidän puolestamme, kun me vielä olimme syntisiä. Paljon ennemmin me siis nyt, kun olemme vanhurskautettuja hänen veressään, pelastumme hänen kauttaan vihasta. Jos me jo silloin, kun vielä olimme Jumalan vihollisia, tulimme sovitetuiksi hänen kanssaan, hänen poikansa kuoleman kautta, paljon ennemmin me pelastumme hänen elämänsä kautta nyt, kun olemme sovitettuja. Emmekä ole ainoastaan sovitettuja, vaan me jopa kerskaamme Jumalasta Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta, jonka kautta olemme nyt saaneet sovituksen. Samoin kuin yhden ihmisen kautta synti tuli maailmaan ja synnin kautta kuolema, niin myös kuolema on tullut kaikkien ihmisten osaksi, koska kaikki ovat tehneet syntiä. Olihan synti maailmassa jo ennen lakiakin, mutta missä lakia ei ole, siellä ei lueta syntiäkään. Kuitenkin kuolema hallitsi Aadamista Moosekseen asti myös niitä, jotka eivät olleet tehneet syntiä samalla tavoin kuin Aadam rikkomuksellaan. Hän oli esikuva siitä, joka oli tuleva. Rikkomus ei kuitenkaan ole verrattavissa armolahjaan. Yhden ihmisen rikkomuksen tähden monet ovat tosin kuolleet, mutta vielä paljon runsaammin ovat Jumalan armo ja lahja tulleet yhden ihmisen Jeesuksen Kristuksen armosta monien osaksi. Eikä sitä, mikä tuli yhden synnintekijän kautta, voi verrata tähän lahjaan. Sillä yhden ihmisen rikkomusta seurasi kadotustuomio, mutta armolahja koitui vanhurskautukseksi monista rikkomuksista. Jos siis yhden ihmisen rikkomuksen tähden kuolema on hallinnut yhden kautta, niin paljon ennemmin ne, jotka saavat armon ja vanhurskauden runsaan lahjan, tulevat hallitsemaan elämässä yhden Jeesuksen Kristuksen kautta. Niin kuin siis yhden ihmisen rikkomus on koitunut kaikille ihmisille kadotustuomioksi, niin myös yhden ihmisen vanhurskas teko koituu kaikille ihmisille elämän vanhurskauttamiseksi. Niin kuin yhden ihmisen tottelemattomuuden vuoksi monet ovat tulleet syntisiksi, niin myös yhden ihmisen kuuliaisuuden ansiosta monet tulevat vanhurskaiksi. Laki kuitenkin tuli väliin, jotta rikkomus tulisi suureksi. Mutta missä synti on tullut suureksi, siellä on armo tullut ylenpalttiseksi. Että niin kuin synti on hallinnut kuolemassa, samoin armokin hallitsisi vanhurskauden kautta iankaikkiseksi elämäksi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme, kautta. Aamen. Paavali opettaa tässä roomalaiskirjeen 5. luvussa meille siitä, kuinka yhden ihmisen teot, ovatpa ne pahoja tai hyviä, voivat vaikuttaa todella moniin muihinkin ihmisiin ja heidän elämäänsä. Meidän jokaisen ihmisen elämässä on monia muita ihmisiä, joidenka pahat teot on vaikuttanut kielteisesti meidän elämään. Mutta kiitos Jumalalle, meidän jokaisen ihmisen elämässä on myös monia ihmisiä, joiden hyvät teot ovat vaikuttaneet meidän elämäämme. On myös monia sellaisia ihmisiä, joita me emme edes tunne,
ja jotka eivät ole eläneet meidän aikana, mutta heidän sekä hyvät että pahat tekonsa vaikuttavat edelleen meidän elämäämme. Tässä roomalaiskirjeen 5. luvussa Paavali nostaa ensimmäisen ihmisen Aadamin esille. Hän puhuu Aadamista ja hänen rikkomuksestaan, siitä kuinka Aadamin kautta ongelmat tuli meidän elämän osaksi. Synti, kuolema ja kaikki vaikeudet tulivat Aadamin rikkomuksen tähden myös meidän osaksemme. Ja vaikka me emme ole eläneet Aadamin aikana silloin kauan sitten, niin silti Aadamin yksi ainut synti, se että hän otti hyvän ja pahan tiedon puusta hedelmän, se vaikuttaa edelleen meihin jokaiseen, meidän jokaisena elämämme päivänä. Sillä oli järisyttävät seuraukset. Ja jos kerran Aadam, joka eli silloin noin 6000 vuotta sitten suurin piirtein, jos hänen yhdellä synnillään on meihinkin jokaiseen tänä päivänä vuonna 2020 vaikutus, niin ajatelkaa, kuinka järkyttävät vaikutukset meidän teoillamme on meidän lapsiimme ja lapsenlapsiimme ja naapureihimme ja muihin ja seurakuntalaisiin ja työkavereihin. Jos kerta Aadamin synti niin kauan sitten vaikuttaa edelleen meidän jokapäiväiseen elämään, niin kuinka vakava asia synti on tänäkin päivänä, kuinka paljon pahaa me voidaan saada aikaan ja kuinka se kantautuu eteenpäin. No ei hätää. Mäkin nyt aloitin vähän samalla tyylillä kuin alkupuheenpitäjäkin, että ensin kerrotaan huonot uutiset ja lopuksi hyvät uutiset. Yritetään päästä sillä lailla tässäkin puheessa etenemään. Että päästään sitten levollisin mieli eteenpäin elämässä ja tässä kokouksessa ja kotiin hyvillä mieli. Vaikka nämä huonot teot siis, mitä Aadam teki, yhden teon, vaikuttaa edelleen meihin, niin onneksi Jumala tuli apuihin ja hätiin. Onneksi hän lähetti oman poikansa Jeesuksen auttamaan meitä. Ja Paavali tahtookin tässä roomalaiskirjeen 5. luvussa osoittaa meille erittäin selvästi, että se mitä Aadam teki, ei ole ollenkaan verrattavissa siihen, mitä Jeesus teki. Se mitä Jeesus teki on paljon suurempaa, paljon voimakkaampaa ja se vaikuttaa paljon useampiin ihmisiin. Eli pelastus, jonka Jeesus tuo, se on paljon suurempi asia kuin Aadamin rikkomus, joka myös meihin vaikuttaa. Katsotaan tästä luvusta 5 jakeesta 12 jakeeseen 21 5 tärkeää opetusta lyhyesti. Ensimmäinen näistä opetuksista löytyy jakeesta 12. Jokainen ihminen kuolee omien syntiensä tähden. No niin, nyt me päästetään se Aadamkin vapaaksi. Me ei syytetä häntä meidän synneistä, vaan joudutaan itse jokainen vastuuhun Jumalan edessä. Jakeessa 12 Paavali kirjoittaa. Samoin kuin yhden ihmisen kautta synti tuli maailmaan ja synnin kautta kuolema, niin myös kuolema on tullut kaikkien ihmisten osaksi, koska kaikki ovat tehneet syntiä. Eli mä en voi syyttää Aadamia mun rikkomuksista. En voi syyttää, esimerkiksi jos menetän malttini kotona, en voi syyttää siitä omia poikia, enkä vaimoa, eikä ketään muutakaan. Vaan mä joudun itse vastaamaan omista teoistani Jumalan edessä. Jokainen me joudumme itse Kristuksen tuomioistuimeen eteen, niin kuin toisessa korintolaiskirjassa luvussa 5 sanotaan, jakeessa 11. Mutta ei hätää. Jumala ei tuomitse meitä yhdessä maailman kanssa, kun me olemme Jeesuksessa. Me olemme Jumalan lapsia, me olemme saaneet kaiken anteeksi. Mutta me emme voi syyttää siis omista virheistämme ja synneistämme ketään muuta. Emme Aadamia, emmekä ketään muutakaan. Kun Aadam teki syntiä, sen seurauksena Aadam kuoli. Ja kun me tehdään syntiä, sen seurauksena myös jokainen meistä kuolemme. Näin Paavali sanoo tässä jakeessa 12. Eli se, että meidän ihana onnellinen elämämme, joka on täynnä myös vaikeuksia maan päällä, se, että se loppuu eräänä päivänä ja kuolemme eräänä päivänä, se ei ole Aadamin syytä pohjimmiltaan, vaan se on meidän ihan ikiomien syntiemme syytä. Me olemme tehneet syntiä ja synnin palkka on kuolema. Toinen tärkeä opetus, mitä Paavali haluaa tässä luvussa 5 meille antaa, on se, että Aadam teki syntiä eri tavalla kuin me. Ja tämä löytyy jakeesta 14. Jae 14 sanoo, kuitenkin kuolema hallitsi Aadamista Moosekseen asti myös niitä, jotka eivät olleet tehneet syntiä samalla tavoin kuin Aadam rikkomuksellaan. Hän oli esikuva siitä, joka oli tuleva. Eli kaikki ihmiset, myös Aadamin ja Mooseksen välillä, eli luomisen ja ensimmäisen vanhan liiton välillä,
Heillä ei ollut lakia, joka olisi osoittanut, mikä on oikein ja väärin, mutta heidän omatuntonsa kyllä sen osoitti. He tiesi, mikä on oikein ja väärin silti, vaikka ei ole kirjoitettua Raamattua vielä. Niin myös näitä ihmisiä Aadamista Moosekseen asti kuolema hallitsi, koska he oli tehnyt syntiä. Ja meitäkin, jolla on sekä vanha että uusi testamentti, ja meitä, jolla on uusi liitto eikä enää vanhaa, niin myös meitäkin se kuolema on hallinnut meidän syntiemme tähden. Mutta mitä tässä sanotaan näistä ihmisistä, jotka eli Aadamin ja Mooseksen välillä? Ja tämä koskee yhtä lailla myös Mooseksesta meihin asti ja meistä eteenpäin aina Herran paluun asti. Mitä tässä sanotaan? Tässä sanotaan, että me olemme tehneet syntiä eri tavalla kuin Aadam. Äsken justiin katsoimme jakeesta 12, että me olemme itse tehneet syntiä kaikki ja siksi kuolemme kaikki. Emme voi syyttää muita meidän synnistä. Mutta nyt jakeessa 14 Paavali vie tätä opetusta syvemmälle ja hän sanoo, että me olemme tehneet syntiä erilaisissa olosuhteissa kuin Aadam. Aadam ensimmäinen ihminen, hän eli paratiisissa, jossa kaikki oli hyvin harmoniassa Jumalan ja toisten kanssa. Hän eli Jumalan kirkkauteen puettuna Jumalan kanssa, näki kasvoista kasvoihin Jumalan ja silti hän teki syntiä. Mutta me kaikki, Aadamin jälkeläiset, aina Moosekseen ja meihin astikin, me olemme syntyneet erilaiseen maailmaan kuin Aadam. Erilaisiin olosuhteisiin. Me olemme heti jo syntymästä saakka osana tätä rikkinäistä ja kirottua syntilangeutta maailmaa. Ja me jo pikkulapsena opimme tekemään tuhmuuksia ihan ilman, että kukaan meitä siihen opettaa. Eli me teemme syntiä eri tavalla kuin Aadam teki. Meidän synnintekomme nousee erilaisesta lähtökohdasta. Mutta silti mekin olemme syntisiä, vaikka lähtökohta on eri. Kolmas tärkeä opetus, mitä Paavali tässä luvussa 5 meille haluaa opettaa, on se, että Aadamin rikkomuksen takia kaikki kuolevat ja tuli myös kadotustuomio. Tässä meille puhutaan jakeen 15-jakeen 18 kohdilla. Rikkomus ei kuitenkaan ole verrattavissa armolahjaan. Yhden ihmisen rikkomuksen tähden monet ovat tosin kuolleet. Ja sitten hyvätä jakeeseen 16. Yhden ihmisen rikkomusta seurasi kadotustuomio. Sitten hyvätä jakeeseen 17. Yhden ihmisen rikkomuksen tähden kuolemaan hallinnut yhden kautta. Ja sitten jakeeseen 18. Niin kuin siis yhden ihmisen rikkomus on koitunut kaikille ihmisille kadotustuomioksi. Niin myös yhden vanhurskas teko koituu kaikille ihmisille elämän vanhurskauttamiseksi. Eli koska Aadam oli Jumalan luoma ensimmäinen ihminen, jonka tuli lisääntyä ja täyttää maa ihmisillä, jotka palvelisi Jumalaa, viljelisi ja varjelisi maata, mutta koska hän ei tehnyt niin, vaan hän valitsi tottelemattomuuden ja synnin, sen tähden kaikkia meitä kohtaa kuolema. Ja myös kadotustuomio leijuu uhkana koko ihmiskunnan yllä. Synnin palkka on kuolema, ja kuolemaa seuraa kadotustuomio, jos ei ole saanut Jumalalta anteeksi syntejä Jeesuksen kautta. Eli kaikki tämä tuli Aadamin synnin kautta maailmaan. Jumala loi meidät elämään iankaikkisesti yhteydessä ja iloitsemaan Jumalan rakkaudesta ja toinen toisistamme, mutta meille tulikin kadotustuomio. Jumala joutui siis valinnan paikalle. Kun Jumala on pyhä ja oikeudenmukainen, hän joutuu tuomita tämän synnin meissä ihmisissä. Ja Jumala joutui lähettää Jeesuksen kärsimään meidän puolestamme. Neljäs opetus, mitä Paavali haluaa meille sanoa tässä roomalaiskirjeen 5. luvussa, on se, että Aadamin tottelemattomuuden takia kaikki ovat tulleet syntisiksi. Jae 19 Paavali kirjoittaa näin. Niin kuin yhden ihmisen tottelemattomuuden vuoksi monet ovat tulleet syntisiksi, niin myös yhden kuuliaisuuden ansiosta monet tulevat vanhurskaiksi. Eli Aadamin synnin ydin oli siis tottelemattomuus Jumalalle. Aadam ei totellut Jumalaa. Ja eikä olekin merkillistä ja mielenkiintoista, että tässä Paavali koko tässä luussa 5 puhuu koko ajan niin kuin synnin lähteenä tuosta Aadamista. Mehän tiedetään ensimmäistä Mooseksen kirjasta, että
eihän se Aatami se ollut, joka ensimmäisenä siitä kielletystä hedelmästä nappasi, vaan sehän oli Eeva, joka siitä ensin nappasi. Ja sen jälkeen vasta Aadam. Mutta silti Paavali läpi tämän luvun puhuu, että Aadam rikkoi Jumalaa vastaan ja sen seurauksena me olemme kaikki tässä jamassa, synnissä ja kuoleman vallan alla. Ja meidän kaikkien yllä on kadotustuomion uhka ilman Jeesusta. Ja ainoastaan Jeesus sen uhkan ottaa pois ja antaa meille elämän ja vanhurskauden ja kaikki elämä. Niin Paavali kuitenkin tässä puhuu, että Aadam teki syntiä ja sen seurauksena. Siinä on meille pähkinää purtavaksi, miksi hän näin tekee. Johtuuko se kreikkalais-roomalaisesta kulttuurista vai Lähi-idän tällaisesta patristisesta kulttuurista, missä miehen asemaa johtajana ja miehen johtajan vastuuta korostettiin, johtuuko se siitä? Vai johtuuko se siitä, että Jumala puhui Aadamille, että älä syö tuosta puusta, ja vasta sen jälkeen Jumala loi Eevan, niin että Aadamin tehtävä oli siis opettaa Eeva, että älä syö tuosta puusta. Eli pakoiliko Aadam opetusvastuuta eikä opettanut vaimonsa, että älä syö tuosta puusta? No, kyllähän vissiin opetti, koska kuitenkin se Eeva siellä puun luona sitten sanoi käärmeelle, että Jumala on sanonut, että tästä puusta ei saa syödä. Eli vissiin Aadam hoiti hommansa ja opetti vaimonsa hyvin. Mutta missä Aadam luurasi? Meillähän kerrotaan ekassa Mooseksen kirjassa, että Eeva meni puun luokse ja käärme oli siellä ja Eeva söi. Ja sitten hän haki Aadamin luokseen ja sitten Aadamkin söi. Miksi ei ollut mies vaimonsa luona kerta kaikkiaan? Ei pitänyt huolta vaimosta. Se oli lähtenyt itse retkeilemään jonnekin toiselle puolelle paratiisiin ja jätti vaimonsa sinne käärmeen kiusattavaksi. Eli kyllä se oli kuulkaa Aadamin vika, että se vaimo se ompu sieltä söi. Tämä on tässä mun maalaisjärkistä päättelyä. Mutta ehkä Paavalilla on joku syvempikin syy tässä näin, että minkä takia hän Paavali niin kuin Aadamista puhuu, Aadamista niin kuin synnin lähteenä. Aadam oli kuitenkin ensimmäinen ihminen. Ja toisaalta tärkeä syy, miksi varmaan Paavali puhuu Aadamista tässä, eikä Eevasta, on se, että Aadam oli ensimmäinen epäonnistunut mies ja Jeesus Kristus on ensimmäinen onnistunut mies. Yes, eikö ihan? Nyt lähti kuorma meidän kaikkien aviomiestenkin harteilta ja isoisiä ja muiden harteilta. Ei meistä täydellisiä miehiä ja isiä ja isoisia tule vielä tässä ajassa. Mutta Jeesus on se ensimmäinen täydellinen mies, täydellinen Aadam. Aadam, siis tavallinen Aadam, edusti tätä syntistä ihmiskuntaa, oli siitä esikuva. Ja Jeesus Kristus edustaa taivaallista ihmiskuntaa, on kuolleista ylösnouseiden esikoinen, ensimmäinen laatuaan. Jeesus on täydellinen esikuva. Siis ei pelkästään miehille, vaan myös naisille, kaikille ihmisille. Mutta olkoonpa syy sitten oikeasti mikä tahansa, miksi Paavali tässä vertaa Aadamia ja Kristusta, eikä Eevaa ja Kristusta, niin joka tapauksessa Paavalin kärki tässä luvussa on se, että ihmiset ollaan epäonnistuttu, mutta vain yksi on Jumalan ja ihmisten välimies. Vain yksi, Jeesus Kristus, voi antaa meille synnit anteeksi. Vain yksi on, joka voi ottaa meidät takaisin Jumalan yhteyteen. Vain yksi on, joka voi kumota kadotustuomion. Vain yksi on, joka voi antaa iankaikkisen elämän, Jeesus Kristus. Siihen Paavali tässä kaikella tähtää, mitä hän kirjoittaa. Viimeinen opetus, mitä Paavali haluaa meille jakaa tässä roomalaiskirjeen 5. luvussa, on se, että Jeesuksessa, Kristuksessa, me saamme Jumalan armon, anteeksiannon ja ikuisen elämän. Nyt katsotaan jakeista 15, jakeeseen 21, ne jakeen loppupuolen lupaukset. Vielä paljon runsaammin ovat Jumalan armo ja lahja tulleet yhden ihmisen, Jeesuksen Kristuksen armosta monien osaksi. Mutta armolahja koitui vanhurskautukseksi monista rikkomuksista. Niin paljon ennemmin ne, jotka saavat armon ja vanhurskauden, runsaan lahjan, tulevat hallitsemaan elämässä yhden Jeesuksen Kristuksen kautta. Niin myös yhden ihmisen vanhurskas teko koituu kaikille ihmisille elämän vanhurskauttamiseksi. Niin myös yhden ihmisen kuuliaisuuden ansiosta monet tulevat vanhurskaiksi. Mutta missä synti on tullut suureksi, siellä on armo tullut ylenpalttiseksi. Että niin kuin synti on hallinnut kuolemassa, samoin armokin hallitsisi vanhurskauden kautta iankaikkiseksi elämäksi –
Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme kautta. Meitä siis kutsutaan Jumalan lapsina, anteeksi saaneina, riemuitsemaan tästä ylenpalttisesta armosta. Missä synti on tullut suureksi, siellä on armo tullut ylenpalttiseksi. Ja lisäksi Paavali vielä sanoi, että me saamme hallita yhdessä Jeesuksen kanssa. Ja emme pelkästään saa hallita siellä tulevassa maailmassa, uudessa taivaassa ja uudessa maassa. Vaan nyt jo Jumala on antanut meille ne omat puolisot ja lapset ja lapsenlapset, omat työkaverit ja alaiset työpaikoilla ja ystävät ja tuttavat ja kaikki. Ja nyt jo me saamme sitä asemaa, missä me olemme, mihin Jumala on meidät itse kunkin asettanut. Saamme käyttää sitä viisaasti Jumalan tahdon mukaan. Saamme nyt jo johtaa ja hallita Jeesuksen tahdon mukaan. Ja jos kerran Aadamin yhdellä pahalla teolla on edelleen meihin 6000 vuotta myöhemmin negatiiviset seuraukset. Ja jos kerran Jeesuksen yhdellä ainoalla teolla ristin kuolemalla ja ylösnousemuksella on edelleen meihin seuraukset, hyvät seuraukset ja aina ikuisuuteen asti. Niin eikö siis meidänkin arjessamme niillä pienillä valinnoilla ole valtavat seuraukset. Ensi kerralla, kun arjessa olemme siinä tilanteessa, että synti kuiskii korvaan ja sanoo, että kyllä nyt kuule, sinun pitää tehdä näin. Eiköhän sanotakin sille syntiselle äänelle ja lihalle, vanhalle Aatamille, että ei kiitos. Minä haluan ennemmin, että Jumalan sana saa kasvaa ja vaikuttaa minussa, että nyt ei kiitos synnille. En rupea puolustamaan omia oikeuksia, en rupea syyttämään muita, en rupea paiskomaan niitä ovia, niin kuin tällä papillaan tapana silloin, kun malttaa pitää suunsa kiinni, niin sitten ne ovet paukkuu, no ei kovin usein, mutta joskus väsyneen ainakin, niin siinä hetkessä saamme muistaa sen, että nyt annetaan kuuliaisuuden Jeesukselle voittaa. Sillä meidän pienilläkin hyvillä teoilla, jotka teemme Jumalan voimasta Jeesuksen Kristuksen kautta, niilläkin on valtavat seuraukset. Nekin vaikuttavat paljon toisiin ihmisiin. Ja Paavali sanookin, että Jumala on luonut meidät Jeesuksessa Kristuksessa ennalta valmistettuja hyviä tekoja varten. Eli mä tahtoisin rohkaista sua, vaikka kokisit, että olen kyllä niin syntinen ja huono, niin Jeesus antaa sinulle kaikki syntisi anteeksi. Ja Jeesus antaa Pyhän Hengen kautta viisautta ja voimaa siellä arjen keskellä, niin että voimme tehdä sellaisia vilpittömiä hyviä tekoja, jonka hyvät seuraukset ulottuvat aina meidän puolisoihimme, lapsiimme, lapsenlapsiimme, alaisiimme, työkavereihimme ja kaikkiin ystäviin. Meidän elämällämme on vaikutusta muihin. Meidän elämällämme voi olla suuremmat vaikutukset kuin uskallamme ajatellakaan. Niin hyvässä kuin pahassa. Mutta olkoon meidän elämämme hedelmä runsasta hyvää Jeesuksen armon kautta. Kiitos Jeesus siitä, että me saamme heikkoina ihmisinä tulla Jeesuksen ristin juurelle. Kiitos Jeesus siitä, että voimme kantaa sen oman vastuumme niistä omista virheistämme ja synneistämme sillä tavalla, että pyydämme niitä itse anteeksi sinulta Jeesus. Ja silloin kun olemme toisia ihmisiä vastaan rikkoneet, niin pyydämme tietenkin heiltä anteeksi myös äkkiä saman tien heti suhde kuntoon välittömästi, että saa nauttia elämästä. Herra, kiitos siitä, että sinä todella annat meille heti anteeksi ja me saamme oikein niin kuin vaan kiittää siitä iankaikkisesta pelastuksesta, joka meillä on Jeesuksessa Kristuksessa. Herra, kiitos siitä, että sinä myös vaikutat meissä niin, että kun nyt olemme saaneet, Herra, tämä uuden elämä, kun nyt olemme saaneet ihan kaikki se elämä Jeesuksen kanssa ja tuon valtavan armolahjan, tuon pelastuksen, niin Herra, voisimme nyt vaeltaa viisaasti. Emme virheettömyyteen pääse yhtenäkään elämämme päivänä, mutta Herra, voisimme vaeltaa puhtain ja vilpittömiä nöyrin sydämin. Herra, sinun ja ihmisten edessä, vaikuta meissä niin, että meidän sydämemme vaan rakastuisi enemmän Jumala sinuun ja sinun sanaasi, että sinun sanasi ja henkesi voisivat todella kasvaa meissä, ottaa enemmän vaikutusalaa meissä, niin että se hedelmä, jota meistä kasvaa, ne vaikutukset, jotka meidän puheillamme ja teoillamme on muihin ihmisiin, että ne vaikutukset voisivat olla rohkaisevia, kannustavia, hyviä, palvelevia, auttavia. Herra, että me emme olisi
enää tätä maailman pahuutta omilla teoilla lisäämässä, vaan voisimme Pyhän Hengen voimassa ja Jumalan armossa olla tuomassa esimakua taivasten valtakunnasta tämän rikkinäisen ja pimeän maailman ajan keskelle. Kiitos Jeesus siitä, että sinä toimit meidän vajavaisten ihmisten kautta ja meidän kauttamme sinun läsnäolosi voi koskettaa myös muita ihmisiä niin, että hekin voivat pelastua ja päästä pois siitä kadotustuomion uhan alta, että muutkin kuin me voivat saada sen ihanan pelastusvarmuuden sydämeensä, täyden varmuuden henkeen, sieluun, mieleen ja ruumiiseen, että me olemme Jumalan lapsia ja me saamme periä Jumalan valtakunnan yhdessä Kristuksen Jeesuksen kanssa. Kiitos Jeesus siitä, että sinun veresi kautta on meillä kaikki tämä anteeksianto ja ikuinen elämä. Jeesuksen nimessä. Amen.